antikvaari Ruotsin kirkossa Lundin hiippakunnassa. Lundin hiippakunta on siellä Etelä-Ruotsissa, niin kuin varmasti tiedätte. Ja olen siellä ollut tässä ammatissa toimessa 15 vuoden ajan. Olen hyvin kiitollinen kutsusta tänne Lietoon tällä kertaa. Olen hyvin suurella mielenkiinnolla seurannut näitä Liedon hommia vuodesta 2019 alkaen. Tämä todella hienosti toteutettu kirkkohuoneen peruskorjaus tai omgestaltning, niin kuin Ruotsissa sanottaisiin, uudelleen luominen tai muotoileminen ja tämä leipähuoneen syntyminen on ollut tämmöistä inspiroivaa seuraamista myös meille Ruotsissa. Nyt me olemme yhdessä uudessa vaiheessa. Tätä vaihettahan hahmoteltiin jo silloin 2019, ja tämähän vaihe koskee näiden muutamien keskiaikaisten veistosten tänne takaisin kirkkoon sijoittamista. Lundin hiippakunnan antikvaarina minä vastaan kirkolliseen kulttuuriperintöön liittyvistä asioista. Meillä Ruotsissa kulturmiljölagen, kulttuuriympäristölaki, se kääntyy ehkä paremminkin kulttuuriperintölaiksi, on ollut voimassa pitkän aikaa, vuodesta 1988 lähtien, ja se määrittelee kirkollisen kulttuuriperinnön suojelemisen. Se käsittää laajasti kaikki kirkkorakennukset, kirkkojen tontit, kaikki hautausmaat ja kirkolliset esineet. Minun hiippakunnassani, Lundin hiippakunnassa, on noin 550 vihittyä kirkkohuonetta tai kappelia, ja niistä noin 400 on keskiaikaista alkuperää. Eli 550, about 400 on keskiaikaisia. Suojeltuja esineitä hiippakunnassamme on tuhansia, ja monet näistä on keskiaikaisia, aina 1100-1200-luvulta periytyviä. Toimenkuvaani kuuluu myös seurakuntien tukeminen ja avustaminen lupa-asioissa ja muissa viranomaiskysymyksissä. Minä vastaan myös vuotuisten avustusten jakamisesta hiippakunnassamme. Meillä valtio tukee kirkollisen kulttuuriperinnön suojelemista ja hoitamista lähes 500 miljardilla kruunulla vuosittain, noin 45 miljoonaa euroa. Lundin hiippakunnan tästä vuotuisesta avustussummasta tulee noin 7 miljoonaa euroa. Ja tämän lisäksi me jaamme myös kirkon omaa rahaa, tällaista metsärahaa, noin 1 miljoonan euron verran vuosittain. Ja tämä raha menee ja on tarkoitettu nimenomaan kirkollisen kulttuuriperinnön erilaisiin tarpeisiin. Keskiaikaisten esineiden sijoittaminen meidän kirkkoihin nousee keskusteluissa esille aika ajoin. Tosin mitään tällaista lietoilmiötä tai tätä suurta mediaalista huomiota en muista kyllä nähneeni Ruotsissa viimeisen 25 vuoden aikana, kun olen siellä asunut. Itse olen viimeisen reilun 2 vuoden ajan perehtynyt ja osallistunut erään keskiaikaisen kastealtaan palauttamista koskevaan tapaukseen. Kyseinen prosessi on vielä pahasti kesken, mutta mainitsen sen nyt kuitenkin, koska siihen liittyvät seikat on myös täällä Liedossa minun mielestäni vertailukelpoisia. Itse asiassa toissapäivänä sain kyselyn toiselta seurakunnalta samantyyppisestä asiasta. Siellä myös halutaan keskiaikaista kasteallasta takaisin kirkkoon, ja tätä lähdemme nyt sitten puuhaamaan tulevaisuudessa. Kerron myös lyhyesti kokemuksestani Gotlandin saarelta, jossa toimin antikvaarina usean vuoden ajan 2000-luvulla, eli 15 vuotta sitten. Siellä on keskiaikaisia pyhimysveistoksia palautettu aika suurissa määrin muutamiin kirkkoihin, ja nämä prosessit ovat olleet todella yksinkertaisia siellä Ruotsissa tai Gotlandissa lähinnä. Tosi harvakseltaan siis esineitä on jo palautettu kirkkoihin. Asiasta on keskusteltu periaatteellisella tasolla, mutta mitään suuria selkkauksia tai juridisia selvityksiä ei minun eikä kollegoini korviin ole kuulunut. Tuntuu siltä, että nämä palautusasiat Ruotsissa on ratkaistu hyvinkin käytännönläheisesti, pragmaattisesti, sillä muutamat museot ovat olleet myötämielisiä palauttamaan ja lainaamaan esineitä.
Kaksi kysymystä meillä Ruotsissa on todella keskeisiä näissä asioissa, ja nämä tuntuu myös olevan täällä Suomessa ajankohtaisia. Kysymys omistajuudesta, omistusoikeudesta, ja sitten tämä lupa-asia kysymys. Oliko luvat kunnossa silloin, kun esineitä museoihin vietiin ja niin poispäin. Skånelaisen Kvidingen kirkon keskiaikainen kasteallas tahdotaan takaisin kirkkoon. Se oli käynyt tarpeettomaksi, kun pitäjän keskiaikainen kirkko 1880-luvulla purettiin ja sen tilalle rakennettiin uusi uusgoottilainen kirkko. Tämä kasteallas päätyi silloin pappilan puutarhan somistukseksi. Ei ole mitenkään täysin harvinaista, että näitä kastealtaita on löytynyt Ruotsin pappiloista ja maatilojen puutarhoista ja navetoista, muun muassa karjan juoma-astioina. Kvidingen kirkon kasteallas siirtyi Lundin yliopiston historialliseen museoon, johon erityisesti kirkollisten esineiden kokoelmia just noihin aikoihin 1900-luvun alussa aktiivisesti kerättiin, niin kuin monessa muussakin museossa, monessa muussa kunnassa siihen aikaan tapahtui. Me olemme yhdessä seurakunnan ja hyvin arvostetun kulttuuriperintöjuristin Jan Mikael Bäckshedin kanssa tätä asiaa tutkineet ja olemme argumentoineet kastealtaan omistusoikeudesta ja museon siirtämisen dokumentoinnista sekä asianmukaisten lupien myöntämisestä. Tuohon aikaan, siis noin vuonna 1909, oli seuraavat lait Ruotsissa voimassa. Kirkkolaki vuodelta 1686, tuttu myös täällä Suomessa, ja sehän on ollut meillä Ruotsissa voimassa aina 1900-luvun loppupuolelle saakka. Eli siihen saakka, kun valtio ja kirkko erotettiin toisistaan vuonna 2000. Kun tätä Kvidingen kirkon kasteallasta puuhattiin Lundin historialliseen museoon, niin silloin kirkkolain 26. luku 6. pykälä sääti, ettei mitään esinettä, joka muinaisista ajoista muistuttaa, saanut kenellekään luovuttaa. Ja jos näin on ehtinyt tapahtua, niin esine täytyy palauttaa. Vuoden 1868 muinaismuistoasetus täsmensi näitä kirkkolain 26. luvun tekstiä. Tässä määriteltiin 10. pykälässä ehdottomilla säännöillä, että erikseen lueteltuja esineitä tai esineryhmiä ei saanut ilman kuninkaallisen majesteetin, siis valtion lupaa, luovuttaa yksityiselle henkilöille eikä koti- tai ulkomaisiin kokoelmiin. Näitä esineitä luetellaan siinä pykälässä: kirkkotekstiilit, kuvat, veistokset, alttaritaulut, ristit, krusifiksit, arvoesineet, ehtoollisvälineet, kastealtaat, suitsukeastiat ja niin edelleen. Niin edelleen. Tämän muinaismuistoasetuksen otsikon alla todettiin myös, että asetus piti ääneen lukea saarnastuolista, joten oletettavasti myös tuolla Kvidingessä tiedettiin, että missä mennään. Suomessahan säädettiin samanlainen muinaismuistoesitys, lähes samanlainen, reilun 15 vuoden kuluttua, eli vuonna 1883. Katson täällä asiantuntijoita, taisi olla vuosiluku oikein. Hyvä. Vuonna 1911 säädettiin tai tarkennettiin vuoden 1867 muinaismuistoasetusta. Edellisinä vuosina oli nimittäin havaittu, että museoiden kiihkeä kokoelmien keräily oli johtanut siihen, että esineitä luovutettiin museoille ilman asianmukaista lupamenettelyä kuninkaalliselta majesteetilta. Muutos tarkensi, ettei mitään kirkollista esinettä saanut luovuttaa minnekään muualle kuin valtion historialliseen museoon Tukholmassa. Tämähän tarkoitti siis hyvin yksiselitteisesti, että muihin museoihin, esimerkiksi Lundin yliopiston historialliseen museoon, luovutetut esineet olisivat laittomasti luovutettuja. Nämä määräykset ovat pysyneet voimassa koko 1900-luvun ajan ja ovat löytäneet myös tiensä tavalla tai toisella nykyiseen kulttuuriperintölakiimme. Summa summarum.
1900-luvun alkupuolella voimassa olevat lait, asetukset sekä niiden tarkennukset hyvin selkeästi ja yksiselitteisesti määrittelevät kirkollisten esineiden luovuttamisen luvanvaraiseksi. Lupa valtiolta täytyy olla kunnossa ja kirjoihin kirjattu, mikäli esineitä museoon siirrettiin. Monissa tapauksissa nämä luvat tuntuvat puuttuvan. Kuninkaallisen majesteetin tarkkaan kirjatuissa dokumenteissa ei lupia läheskään aina löydy, vaikka arkistointi ylipäätänsä on ollut täysin moitteetonta. Tässä Kvidingen tapauksessa on ainoastaan löytynyt kirjeenvaihtoa tuolloisen kirkkoherran ja museojohtajan välillä, jossa kastealtaan siirtomuseo mainitaan. Seurakunnan arkistoiduissa kirkonkirjoissa ja dokumenteissa ei ole mitään mainintoja kastealtaan luovuttamisesta. Olemme esittäneet museolle näkemyksemme tästä luvattomasta kastealtaan luovutuksesta. Johtopäätöksemme on, että kasteallas on seurakunnan omaisuutta, joka museo on pitänyt hallussaan vuodenvaihteessa 1990 saakka. Olemme pyytäneet museota luovuttamaan Kvidingen keskiaikaisen kastealtaan takaisin kotipitäjän kirkkoon. Se, että museo katsoo kastealtaan kuuluvan heille, ei mielestämme ole ratkaisevaa. Ratkaisevaa mielestämme on, että sen luovutus tapahtui laittomasti ja ilman asiaan kuuluvaa kuninkaallista lupaa. Olemme myös motivoineet luovutuspyytömme Ruotsin kirkon ja Ruotsin valtion sopimuksilla kirkon ja valtion erottamisen yhteydessä vuonna 2000. Tärkeä, kenties kaikkein tärkein periaate liittyen kirkon kulttuuriperintöön on se periaate, että kirkollinen kulttuuriperintö Ruotsissa on kansalaisten yhteistä perintöä, siis kaikkien kansalaisten ja maassa pysyvästi tai väliaikaisesti oleskelevien yhteistä perintöä, ei ainoastaan kirkon jäsenten kulttuuriperintöä. Yhteinen kulttuuriperintömme tulee olla kaikkien saavutettavissa. Tämä saavutettavuusperiaate on myös ehtona valtion niin sanottuun kirkkoantikvaariseen korvaukseen, siihen aikaisemmin mainitsemani 45 miljoonan vuotuiseen kruunuun. Mielestämme Kvidingen keskiaikainen kasteallas kuuluu pitäjän kirkkoon, missä se on saavutettavissa seurakunnan jäsenille, muille paikkakuntalaisille, vierailijoille, kaikille kiinnostuneille. Saavutettavuus on huomattavasti parempi kuin museossa Lundissa, koska tämä kasteallas on vuodesta 1909-1910 sijoitettuna museon suljettuun kellariin. Tämä tietoisuus on luonnollisesti haaste, jonka toivomme museon ottavan vastaan. Toteamme myös, että tänä päivänä on luonnollista toivoa, että jotkut tarkkaan harkitut eri tavoilla noin 100 vuotta sitten museoihin joutuneet kirkolliset esineet voisivat löytää takaisin kotikirkkoihinsa, mikäli sellainen tarve ja toive seurakunnalla olisi. Eihän tämä olisi aivan vierasta, onhan esimerkiksi saamelaisten uskonnollisia ja hengellisiä esineistöjä palautettu alkuperäisille omistajilleen tai heidän edustajilleen. Ruotsista on myös kotiin palautettu ulkomaisia uskonnollisia esineitä, joten äkkiseltään kyllä tämän tyyppisen repatriaation tulisi koskea myös tarkkaan harkitusti kirkollisia esineitä. 00-luvulla työskentelin Gotlannissa, Visbyssä, Gotlannin saarella. Siellä maakunnallisessa Gotlannin museossa Funsalenissa on erittäin suuri keskiaikaisten puuveistosten kokoelma. Tämä kokoelma on itse asiassa yksi Euroopan kattavimpia ja siellä on 1100-1300-luvun pyhimyskuvia kaikista saaren yhä olemassa olevista 92 keskiaikaista kirkosta. Näyttelyssä on joitakin kymmeniä puuesineitä tai pyhimysveistoksia esillä, varastoissa niitä on moninkertaiset määrät. Kun kirkollisia esineitä inventoimme kattavissa lääninhallituksen järjestämissä projekteissa 00-luvulla, huomasimme, että monet näistä Funsalenin esineistä olivat deposition, siis museon talletettuja esineitä, omistusoikeuden sinne siirtymättä. Tällaisista talletuksista löysimme kuitteja ja totesimme, että museo ei ollut ostanut näitä pyhimyskuvia, ne olivat siis vain lainassa siellä. Tästä syystä oli täysin vaivatonta, että vuoden 2005 paikkeilla kattavien kirkkoremonttien yhteydessä puuveistoksia palautettiin joihinkin kirkkoihin.
Valtion lupa esineiden siirtoon tarvittiin ja nykyinen lupaviranomainen on siis paikallinen lääninhallitus. Ja tämä Gotlannin lääninhallitus oli tässä siis luvanantava valtion viranomainen, kuninkaallisen majesteetin seuraaja näissä prosesseissa. Tuolloin oli keskeistä ja yhä on, että kirkkorakennusten sisäilmasto sopisi näiden keskiaikaisten veistosten palauttamiseen. Me keskustelimme tästä asiasta tosi vilkkaasti ja näitä kirkkojen sisäilmastoja tutkittiin monessa eri projektissa, ennen kaikkea Gotlannin korkeakoulussa, nykyisin Uppsalan yliopiston Campus Gotlandissa. Historiallinen sisäilmasto, sitä kutsutaan tällä nimellä historiallinen sisäilmasto, kiinnosti silloin kovasti ja kiinnostaa yhä. On aika selvää, että puuveistokset ovat vuosisatojen ajan säilyneet hämmästyttävän hyvin näitä tällaisissa sisäilmastoissa, joissa ei minkäänlaista keskuslämmitykseen, edes kaminaan liittyvää kontrollia ollut. Vuosisatojen ajan, ennen kaikkea uskonpuhdistun jälkeen, näitä gotlantilaisia pyhimyskuvia säilytettiin kirkkojen vinteillä ja torneissa. Niitä ei tanskalaisen uskonpuhdistuksen hurmossa hävitetty, vaan Gotlannin saarelle tuonne Tanskan silloiseen periferiaan. Sinne siirrettiin konservatiiviset puolikatoliset papit, ja he kätkivät nämä pyhimyskuvat piiloon vinteille torneihin, että heidän innokkaat protestanttiset kollegansa eivät tästä ärsyyntyisi. Historiallinen sisäilmasto seurasi ulkona vallitsevaa säätä ja sen vaihteluja, lämpötilaa ja kosteutta, usein pienellä viiveellä, joka johtui näiden kivikirkkojen hitaasti reagoivasta kivirakennusmassasta, eli rakennuksen fysiologiasta. Me totesimme näissä tutkimuksissa, että jopa polykromia kestää hämmästyttävän hyvin luonnollista historiallista sisäilmastoa, koska muutokset kosteuden lämpötilan suhteen ovat huomattavasti hitaampia kuin modernin kirkkorakennustemme nykyiset lämmitysilmastosysteemit ovat. Puuesineet ja niiden maalipinnat laajenivat ja supistuvat hitaammin ja eri materiaalit sopeutuvat toisiinsa ja näiden liikkeisiin paremmin kuin moderneissa nopeissa kosteuden ja lämpötilan muutoksissa. Tämä sisäilmakeskustelu seuraa minua nyt, kun näemme viimeaikaiset ilmastonmuutoksen oireet lisääntyvinä sade- ja kosteusmäärinä, myrskymäärinä, erityisesti eteläisemmässä Ruotsissa. Kosteuskäyrät ovat todella huolestuttavia nykyisellään ja kuivat ja kosteat kaudet ovat kärjistyneet. Homeuhka kirkoissamme on konkreettinen ja lisääntyy, ja samoin yhä pohjoisempaan siirtyvien tuholaishyönteisten uhka. Toinen seikka ilmastointikeskusteluissamme koskee yhä keskiaikaisten veistosten sijoittamista kirkkoihin. Näitä sivualttareitahan ei enää ole, eli on keksittävä uusia paikkoja. Bruun kirkossa Visbyn pohjoispuolella 10 pyhimyskuvaa palautettiin kirkkoon vuoden 2005 paikkeilla, ja ne asetettiin tällä tavoin korkealle kirkon seinille, kiviseinille, vakaasti ankkuroituna tällaisille konsoleille. Tämä ratkaisu on minun mielestäni hyvin kehno. Nämä veistokset ovat tosin hyvin turvattuja, ja varas ja tihulainen ei niihin helposti pääse käsiin, mutta niiden silmästä silmään on täysin mahdotonta, koska nämä veistokset on niin ylhäällä seinillä. Niitä voi nyt siis katsella alakulmasta käsin, ja tämähän on ihan täysin vieras näkökulma näitä veistoksia kohtaan. Niiden pitäisi olla sillä tasolla, mihin ne on aikanaan veistetty ja asetettu. Minkäänlaista liturgista tai hartauselämään liittyvää näkökulmaa ei tässä ole haettu millään tavalla, ja tämähän tekee tämän päivän kysymyksen kirkossa vai museossa hyvin ajankohtaiseksi ja hankalaksi vastata.
Mielestäni on tärkeää, että näiden pyhien kuvien tuominen takaisin kirkkoihin perustellaan hengellisillä näkökulmilla, jumalanpalveluselämän ja tai yksityisen hartauden harjoittamisen termeillä. On syytä muistaa, että uskonpuhdistuksen ja protestanttisen ortodoksian mustavalkoiset vuodet ovat viimeisen 100 vuoden aikana hallistuneet ainakin Ruotsin kirkon elämässä ja opissa. Ekumenian syventyminen, monikulttuurisuus on lähentänyt meitä takaisin katoliseen, mutta myös itäortodoksiseen hartausperinteeseen. Ihmiset ovat matkoillaan ja kaukomatkoillakin, matkoilla Euroopassa ja kauempanakin tottuneet esimerkiksi sytyttämään kynttilöitä yksityisesti kirkkojen kynttilikkoihin, ja nämähän tulivat kirkkoihin niinkin myöhään kuin vasta 1970-80-luvuilla. Kirkkopedagogialla, kirkkohuoneen ja symboliikan selittämisellä on tässä ihan seurakuntatasolla valtavan tärkeä tehtävä. Uskonnollinen lukutaidottomuus on yleistä ja me tarvitsemme näille kuville selityksiä, selkeitä selityksiä. Kuka ja mikä oli Madonna? Miksi Pyhä Pietari oli pyhä ja oliko hänellä avaimet hukassa? Ja miksi Mooseksella on sarvet päässään? Kyllähän korkeasti oppineen luterilainenkin, ihan varmasti myös Luther itse, voisi toki sallia ainakin apostolien kuvia kirkoissa, vai mitä? Ruotsin valtion mikähän tässä nyt tuli? Ruotsin valtion historiallinen museo, Historiska museum Tukholmassa, on asemaltaan valtiollinen virasto, mikä tarkoittaa tässä yhteydessä mainitsemisen arvoista viime aikoina yhä yleisemmäksi tullutta käytäntöä, nimittäin kirkollisten esineiden lainaamista kirkkoihin lyhyellä ja pidemmälläkin laina-ajalla. Ennen tänne Lietoon tuloa keskustelin historiallisen museon intendentin Pia Melinin kanssa tästä toiminnasta. Hän kertoi muun muassa, että jokainen lainatapaus on uniikki, on täysin yksilöllinen. Hän kertoi myös, että kiviesineitä, esimerkiksi keskiaikaisia kalkki- ja hiekkakivisiä kastealtaita, lainataan 10 vuodeksi kerrallaan, puuesineitä, veistoksia, alttarikaappeja 3–5 vuodeksi kerrallaan. Historiallinen museo edellyttää sisäilmaston turvallisuutta, suhteellisen kosteuden RH pitää olla kohdallaan ja sitä seurataan mittauksilla, jatkuvilla mittauksilla. Joskus museo vaatii esillepanossa vitriinin. Museo myös tarkastaa esineiden kunnon lainasopimuksen uusimisen ollessa ajankohtaista. Ja he tekevät itse kaikki mahdollisesti tarvittavat konservointitoimenpiteet. Aivan liian herkkiä ja huonokuntoisia esineitä ei siirretä museoista luonnollisestikaan, ja historiallinen museo ei myöskään luovu niistä esineistä, jotka ovat siellä näyttelyissä. Valtion historiallisella museolla Tukholmassa on käytössään kirjalliset ohjeet näistä lainaehdoista. Heillä on myös ohjeet vastuunjaosta, vakuutuksista ja niin edelleen. Heillä on myös standardisoidut lomakepohjat erityyppisiä lainoja varten. Näitä lomakkeita ja ohjeita tarjotaan mielellään muillekin Ruotsin museoille käytettäviksi. Onhan tämä historiallinen museo viranomainen, valtion viranomainen. Olen maininnut Ruotsin kulttuuriperintölain KML, joka vuodesta 1988 on säädellyt muun muassa kirkollisen kulttuuriperinnön olemassaoloa ja kohtaloita. Mitä tulee valtion rooliin lupaviranomaisena, on tämä tehtävä siis siirretty kuninkaalliselta majesteetilta Riksantikvarieämbetin paikallisen museoviraston kautta Ruotsin 21 lääninhallitukselle. Minun vastuualueella Lundin hiippakunnassa toimimme yhteistyössä meidän lääninhallitusten kanssa, joskus jopa yhteisymmärryksessä. Meillä on 2 lääninhallitusta Blekinge ja Skånen lääneissä, ja nämä lääninhallitukset myöntävät luvat kirkollisten esineiden mahdolliselle siirtämiselle paikasta toiseen, niiden esineiden muutoksille, konservoinneille, poistamiselle, luovuttamiselle ja niin edelleen. He myös valvovat, että esineet ovat inventoitu lääninhallituksen tai kulttuuriperintölain vaatimalla tavalla. Luvan hakijat ovat aina seurakuntia, me hiippakuntatasolla avustamme näissä viranomaiskontakteissa tarpeen mukaan, mutta emme ole siis virallisia osapuolia näissä lupa-asioissa. On olennaista, että lääninhallitukset eli valtio voi asettaa ehtoja näissä lupapäätöksissään.
He voivat asettaa ehtoja esineiden turvallisuuteen liittyen, esimerkiksi silloin, kun he päättävät sallia esineiden lainaamista museoista kirkkoihin, mikäli museoiden omat ehdot eivät riitä. Valtion asema kirkollisen kulttuuriperinnön valvonnassa on vahva, aivan niin kuin se on ollut 1660-luvulta lähtien. Muutamia haasteita tässä, mitkä mielestäni täytyy olla aina jotenkin mielessä näitä asioita puhuessamme, että jokainen tapaus, lainatapaus tai luovutustapaus on uniikki ja vaatii siis yksilöllisen keskustelun. Esineitä lainataan museoista, heidän varastoista, ei näyttelyistä. Ja kulttuuriperistön perinnön asiantuntemus on tärkeää kirkon sisällä, vähintäänkin hiippakuntatasolla. Kirkon valtion välisen avioeron yhteydessä vuonna 2000 päätettiin myös ammatillisen kulttuuriperintökompetenssin takaamisesta Ruotsin kirkon organisaatiossa. Tuolloin päätettiin, siis valtio ja kirkko päättivät, että jokaisessa 13 hiippakunnassa toimii akateemisesti koulutettu hiippakunta-antikvaari. Tänä päivänä meillä hiippakunnissa on 1–3 antikvaaria, meillä Lundissa vain 1. Mutta tehtäväkentät on kaikkialla aika lailla samalla tavalla rajatut. Joissakin hiippakunnissa on käynnissä isoja, laajoja kulttuuriperintöön liittyviä yksittäisiä projekteja, ja tästä syystä henkilöstön tarve niissä vaihtelee. Meidän toimenkuvamme ovat laajoja ja osaamisemme käsittää kirkon rakennukset, pihat, hautausmaat ja esineet. Tyypillistä meille on, että verkostumme eri alojen osaajien ammattilaisten kanssa ja voimme siis yhteistyössä ratkaista kaikenlaisia haasteita ja ongelmatilanteita, jos sellaisia syntyy. Minä olen vakuuttunut siitä, että Ruotsin keskiaikaiset pyhimyskuvat, kiviset veistokset ja metalliesineet, puhumattakaan keskiaikaisista ehtoollisvälineistä, ovat nyt ja tulevaisuudessakin ihan yhtä hyvissä turvallisissa käsissä meidän kirkoissamme kuin ne olisivat museoiden kellareissa tai jopa näissä museoiden näyttelyissä. Kiitos.